Omien sivujen ylläpito ja netissä surffailu ei ole pelkästään nuorten puuhastelua. Seija Köykkä täyttää tänä vuonna 69 vuotta ja ylläpitää tällä hetkellä 2 kotisivuja. Köykkä laittaa kotisivuilleen itse kuvaamansa materiaalia. Mä haluan, että näkyy, että ne on mun, ettei siellä ole kaiken maailman sellaista vierasta krumeluuria. Kyllä ne pitää olla mun näköiset. Kotisivujen perustaminen ei välttämättä maksa mitään. Esimerkiksi suomalainen suntuupi.com tarjoaa yksityisille kotisivutilaa käyttöön veloituksetta. Kotisivujen tekoon ei myöskään enää tarvita erityisosaamista. Mutta tuleeko kaikista kotisivuista samanlaisia, jos ne tehdään tällä tavalla? No ei oikeastaan tule. Ihmiset osa tekee täysin itsenäisesti ne ulkoasut. Meillä on siellä toistakymmentä valmista pohjaa. Plus sitten kun voidaan kuitenkin sisällön kautta ja kuvia kun tuodaan ja muuta, niin tehdään niistä aika pitkälti oman näköiset jo ihan sitä kautta. Kotisivujen ongelma on usein se, etteivät ihmiset löydä niitä netin suunnattomasta tietotulvasta. Omia sivujaan kannattaa markkinoida internetin keskustelupalstoilla. Kotisivutilaa tarjoavilla yrityksillä on myös omia keinoja kävijämäärien lisäämiseen. Aina kun lisätään kuvia, blogiin kirjoitetaan muualle, siitä jää merkintä, jota kautta tulee automaattisesti niitä kävijöitä sivustolla. Ja kun kirjoittaa mielenkiintoisista asioista ja riittävän useasti, niin se voi olla käyttäjiä, jotka siellä vieraana saattaa olla kymmeniä, satoja, parhaimmillaan vain tuhansia päivässä. Kotisivuja tehdään moneen tarkoitukseen. Saattaa olla aloittavan mikroyrityksen kotisivuja. Siellä saattaa olla vaikka hevossivuja, joita meillä on hyvin paljon sinne siunautunut. Harrastussivut on aika suosittuja.